Niin. Virka! Valmis menemään! Ei ole yllättävää, Konanchan. Aivan mahtava. Olet niin hyvä urheilussa. Koska et ole määritellyt urheiluseura. Mutta jos syötät klubi tiedät, et voi osallistua kultainen aika anime vai mitä? Nopeasti, lady. Hei, kompastuu. Mistä aloittaa syöminen chocokonranetti? Pään luulisin. Ai niin. Muuten kumpi heistä ovat pään? Rasvaside vai ohut puolella? Ohuemmasta sivusta on mielestäni pään. Kyllä. No ajattelin, että lihavampia puolella oli. Mutta koska ohut puolella päätä? No se näyttää kuori oikea. Miksi Konanchan valitsit lihavampi puoli? No te tiedätte, se näyttää toukka, ei se... Toukka? No jos ajattelee siitä tavalla kuulostaa paremmalta, joten kuori ei. Anteeksi. On tapa syödä pitää ohuempi pää ja ajaa ulos loput suklaa. Se voi mielestäni. Miyagi-san ei ole yllättävää, ei ole hyvät aivot. Ei niin, kaikki on ilmainen tapa ravitsemus. Miten syödä leivonnaiset? Enchola creme? No katsotaanpas. Jaoin puoli leivonnaiset ensin ja syödäkerma vaihtoehto yläosassa. Ja kun syön puotin puolella, jos se voide ei ole vain ja kerma Joe syödä tasapainoisesti. Se on hyvin kerma ja voide ei ole. Miten syöt, että sekoitetaan liikaa? No, älä pelkää, sekoita molemmat kanavat, mutta miten voit sekoittaa sitä? Olen vain pyytänyt sinua. Kun syöt asioita kuten mansikka tai mansikkalyyt kastanja päälle maut. Kyllä, let's see, eroaa liikaa mansikkaa väliltä. Sienikakku, syö mansikkaa, kerma, sienikakku, ulotteinen jakelu. Yes. No siinä. Ja nyt mikä on lopputulos?